Arman Alitsat, mitä kuuluu? Kuuluu tosi hyvää. Mä oon nyt vuoden verran reissannut, tehnyt uutta dokkarisarjaa. Kaikki reissut on tehty, nyt on jälkituotantovaihe. Eli jälleen on reissusarja luvassa. Kyllä. Milloin sä oot viimeksi kokenut luomisen iloa? Mulle se tapahtuu hetkissä. Se ei ole varmaan semmoinen ollenkaan, että mä istun ja nyt mä rupean luomaan jotain. Ja mun ajatukset saattaa harhailla. Ne harhailee tosi paljon. Ja se on yleensä semmoinen niinku, mulle ollut ehkä semmoinen siis samaan aikaan niinku kirous, mutta myös ehkä semmoinen niinku siunaus. Että sit sen pystyy hallitsemaan sitä. Sitä mä aina sanon, että mun päässä on niinku bändi, jossa on niinku 6 soittajaa, ne kaikki soittaa hemmetin hyvin, mutta ne kaikki soittaa eri biisiä, niin se luovuuskin toimii ihan samalla tavalla. Että sieltä tapahtuu, ne tapahtuu pienissä hetkissä. Eli tietty kaos on sulla se, mistä luovuus kumpuaa. Kyllä. Ehdottomasti siellä on se kaos koko ajan ja siellä tapahtuu niin kuin eri paikoissa jotain, jonka mä sitten pystyn yhtäkkiä tarttumaan, kun se niin kuin jotenkin valastaa. Miten sä ruokit sitä kaaosta? No mä en sitä ruoki varsinaisesti, mutta mä pidän huolta siitä, että mulla on tylsää. Mulla on pakko olla tylsää. Jos mä oon ylikuormittunut ja mulla on paljon tekemistä, niin yleensä silloin mä en keksi mitään. Et silloin mulla on yleensä jotenkin niin, että tuntuu vaan, että kaikki junnaa paikallaan. Ja mä oon sellaisessa suoritusmodessa. Että heti kun mä niin suoritan, mun pitää tehdä ja mä juoksesin oravapyörässä, oli ne mitä tahansa, mitä mun pitää hoitaa, niin silloin yleensä ei tapahdu mitään niin sanottua siistiä. Että silloin vaan niin kuin suoritetaan asioita. Ihmiset eivät välttämättä usko, mä oon hirveä introvertti. Mä tykkään olla yksin, istua jossain vai tuijottaa seinää. Ja sitten kun mä oon tuijottanut sitä riittävän kauan, niin sitten alkaa tapahtua kaikkea. Okei, eli sä oot tietoisesti oppinut sen, että se tylsyys pitää... Joo, ehdottomasti. Luovuus on sitä, että näkee jotain, mitä vielä ei ole olemassa, ja tekee jotain ja jättää jälje. Niin sähän oot tehnyt vaikka mitä. Siis joo, ja aika lailla se munkin tekeminen on semmoinen, että mähän en ole välttämättä kauhean teknisesti tietoinen edes siitä, että mitä tehdään. Paitsi toki silloin, kun mä oon ollut räätäliopiskelija ja silloin mä oon opetellut, miten joku asia tehdään ja luonut sitä kautta vaatteita. Mutta sanotaan TV-tuotantopuolella, niin ei mulla ole niinku mitään hajua kameroista tai suojaviivoista ja muusta. Mä osaan perusasiat tosi hyvin. Ja useinhan tuntuu, että kaikista luovimmat jutut tulee niiltä, jotka joko tuntee säännöt niin perinpohjaisesti, että osaa nähdä niiden läpi, tai sitten niiltä, jotka ei ikinä ole oikein sääntöjä opetellutkaan, niin kumpaan ryhmään sä kuulut? Siis ehdottomasti se ei ole jo säännöistä mitään hajua, koska mun mielestä musta on niinku hassua olla kuvauspaikalla sitten ja kuulla, kun ehkä kuvaa takapuhe. Tää pitää kuvata, koska mä kuitenkin ohjaan kaikki, mitä me tehdään. Ja sitten sieltä voi tulla, no ehkä näin ei voi, että nyt me rikotaan joku suojaviiva tai sitten joku muu tämmöinen tekninen asia. Tai miten mä sanoin, että ei, unohtakaa kaikki tollaista, että painakaa vaan rekkiä, että niin tää tulee tästä suunnasta ja toi menee noin ja tehdään tämmöinen juttu. Ja se voi olla hetkellisesti ehkä joskus jonkun vaikea tajuta, mitä siinä ollaan tekemässä. Mutta sitten kun se on kuvattu tai valaistu ja kuvattu ja leikattu, niin sitten se on silleen, että okei, tämmöinen tätä tässä tehtiin. Niin sä et ole mikään elokuvakouluja käynyt poliittinen journalisti, joka lähtisi kauhean perinteisistä lähtökohdista noita dokkareita esimerkiksi tekemään. Ei, mutta mä oon superutelias ja kaikkia elokuvia nähnyt tyyppi, jolla on tosi selkeä visio siitä, että mitä mä haluan mennä tekemään, mitä mä haluan oppia tällä mun matkalla ja miltä mä haluan sen näyttävän. Mutta missään nimessä ei ole sitä, että olisi jotenkin sääntöjä. Mulla ei ole niinku säännöistä mitään hajua. Mä tiedän, miten mä haluan tarinan alkavan ja mä tiedän, miten mä haluan, että se loppuu. Et tarinat on mulle niinku tosi tärkeä. Se on ollut mulle myös varmaan omaan luovuuteen ja mielikuvitukseen liittynyt vahvasti se, että lapsuudesta mun parhaat muistot on se, että mä istun mun ukin sylissä ja se lukee mulle persialaista mytologiaa ja sankaritarinoita ja mä oon vaan arvahaltioissa ja se lukee niitä ja mä vaan kuvittelen kaikkea, mitä on ja semmoisessa mielikuvitusmaailmassa niin kuin elänyt tietyllä tavalla niin kuin koko mun nuoruuden ja tähän päivään asti. Mieti, miten luovaisuus olisi tulla, kun sulla on sanottu kännykkä ja sanottu, että älä kuuntele ukkia, katsele TikTokia. Sillä Arman 2.0. James Cameronista on sanottu, että hän teki Titanicin, joka oli maailman kallein elokuva vuonna 1997. Ja sitten on sanottu, että hän halusi tehdä sen Titanicin, koska se halusi sukeltaa sen hylyn luo. Joo. Ja tästä tulee ihan Arman Alitsat mieleen,
hän halusi tehdä siistejä juttuja ja sen takia tehtiin maailman kallein elokuva. Eikö tässä ole jotain, mikä resonoi teikäläisessä? Mä olin vuonna 2005 lukenut National Geographic-lehden ja sitten siellä oli mongolialainen kotkametsästäjä, jossa jylhässä majesteettisessa Länsi-Mongolian vuoristossa semmoinen äijä hevosen päällä ja päästä varpaisteet se ketun turkissa ja sitten sen kasvot on sellaiset uurteiset, ne on niin sen kylmän ja kuuman ja vuoristoilman polttamat ja se on semmoinen jättikotka käsivarrella. Sitten mä mietin, että vitsi miten siisti jäbä, että tää on maailman siistein tyyppi, että mä haluan tavata tämän. Että mun on pakko, mikä vaan ohjelma, tai mun pitää mennä tonne. 10 vuotta myöhemmin niin mä matkaan Länsi-Mongolian vuoristoon ja tehdään dokkari Mongolian noista kotkametsästäjistä. Tälleen se menee, että joka ikinen jakso, mikä me ollaan kuvattu, on tehty mulle. Mulla vähän aikaa sitten joku toimittaja kysyi vaan, että kuka mun kohderyhmä on. Mä sanoin, minä. Siistejä juttuja. Et kiva, että ihmiset on halunnut nähdä niitä, siis totta kai. Mutta aina ei ne varmaan olisi, jos et saisi itse halunnut edes niitä nähdä. Niin, sitten on ollut joku muu, joka on ajatellut niin kuin minä. Et se on ollut tosi, niin kuin kaikki mitä on tehnyt, niin on superhenkilökohtaista. Minä haluan tavata tämän tyypin tai mennä tonne tai tietää, kuinka väärässä olen tämän asian suhteen, koska mulla on tämä ennakkoasenne ja mä oon todennäköisesti ihan kujalla tämän asian kanssa. Ja just noihan taiteilijat toimii, että he tekee itselle ja se miten se vastaanotto sitten tulee, niin se on jotain muuta, mutta silloin tulee jotain uniikkia, kun ihan oikeasti sä olet innostunut. Kyllä. No koetko sä itse olevasi luova? Kyllä mä koen ainakin sen, että mulla on tosi vilkas mielikuvitus. Ja kyllä mä koen, että se on niin kuin ainakin osittain niin kuin valtavaa luovuutta. Et tietyllä tavalla se, että missä maailmoissa mäkin olen niin kuin lapsesta asti pyörinyt, niin se, että kaikki mitä mä oon harrastanut on ollut sellaisia, mitä tehdään, niihin liittyy jonkun sortin luovuutta. Se, että on ollut räppipiireissä ja tehnyt musiikkia, sanoituksia, sit on maalannut tai sitten on tehnyt vaatteita tai sitten ihan vaan skeittaa. Skeittaaminen, siis se, kun se ei ole joukkourheilu, kaikki menee porukalla jonnekin ja tekee omia temppuja ja juttuja. Ja se on ihan valtava luovaa. Ja sitten se, että sä koko ajan yrität, niin kun sä katsot kaupunkia, niin rullalautailija näkee kaupungin ihan eri tavalla kuin tavallinen kadun tallaaja. Ja sitten taas vaatteet ja muut. Niin kaikki, mitä mä oon tehnyt, on ollut tietyllä tavalla sellaista, missä luodaan joku asia. Et joku visio tai ajatus tai joku asia, mikä sulla on sydämessä ja sit sä annat sen vaan tulla ulos. Se on kyllä kaunista, että sä oot saanut mahdollisuuden toteuttaa itseesi. Joo, monella tavalla. Mä oon sit superkiitollinen ja sit se, että sit mä luotan intuitioon tosi vahvasti. Mä teen kaikki mun päätökset. Mä yritän pitää niin kuin jalat maassa ja järki päässä, mut intuitio on se, joka painaa sen viimeisen napin. Ja mulla on semmonen olo, että no siis uskokoon kuka mitä ikinä haluaa uskoa ja miten ikinä ajattelee asioita, mutta jollain tavalla mä koen, että intuitio on Jumalan ääni. Se on sun sisällä. Se on semmoinen asia, että kun se sanoo jotain, niin useimmiten se on oikeassa. Siis useimmiten se on aina ollut oikeassa. Et en mä nyt sano, että se on joka kerta niin kuin ollut, mutta suurimman osan ajasta se on ollut oikeassa. Ja siksi mä aina luotan siihen, koska kävi miten tahansa, niin mä voin palata taaksepäin paljon helpommin ja vähemmällä katumuksella, koska mä voin ajatella, että tolla hetkellä, jos se onnistuu, niin mahtava. Jos se ei epäonnistuu, niin sitten on niin kuin, no mun sydän sanoo silloin, että toi on se oikea ratkaisu. Ja se auttaa tosi paljon. Mä jotenkin koen, että se on iso ääni. Niin, ja Jumalaa myös kutsutaan luojaksi. Ajatellaan, että luominen, se, että kaikki mitä sä teet, se on luomista. Ja kun sä kuuntelet sitä sun luovaa kutsumusta, niin silloin usein seuraa hyviä asioita. Koska silloin syntyy jotain uutta ja kaunista. Ja siis allekirjoitan 100%, koska toi on mun mielestä semmoinen asia, mitä sä sanoit, sen äänen niin kuin kuunteleminen, se on ihan supertärkeää.
joskus se käskee tekee tosi hölmöjä juttuja. Aina ei sisäistä ääntä. Mutta nekin on osa tätä jotenkin kokonaisuutta. Että sillä voi olla muulle merkitys. Sä aiheutat joku häiriön, joku muu inspiroituu, se johtaa hyvään. Se vaikutti eilen tosi hyvältä idealta. Mutta... Ne oli erikoiset polttarit. Ne oli erikoiset polttarit. Ei, mutta yleisesti sen äänen kuunteleminen on musta tosi tärkeää. Et siksi mä yritän aina kaikille sanoa, ja etenkin niinku nuorille, että mä teen paljon puheenjokeikkoja ja mä en halua ikinä sanoa, että mä en kuulu siihen puhujaryhmään, joka sanoo, että kun grindaa riittävästi, niin sitä asiat tapahtuu. Koska se pelkkä työ ei niinku riitä. Että se vaatii, niinku menestyminen tarvii niinku totta kai kovaa duunia, mutta myös onnea ja ajatusta. Ja se on mun mielestä semmoinen asia, mitä pitää pystyä ymmärtämään. Sitten on helpompi epäonnistua. Ja sitten taas se, että kaikki unelmat ei tule toteutumaan, mutta se, että yksi toteutuu, niin se voi riittää. Mutta ton takia kuuntele se sisäinen ääni ja seuraa sitä. Jos se sanoo, että sun pitää yrittää joku juttu, muut sanoo, että älä tee sitä, niin tee silti. Sitten sä tiedät, oliko se hyvä vai huono idea. Mutta miten sille voi herkistyä, koska mä uskon, että kun näin sanoo ihmisille, niin he on sillä, että joo, mutta kun mulla on ihan hiljasta sisällä. Miten sä koet, että sä pystyt herkistymään sun intuitiolle ja herkkyydelle tuossa asiassa? Mulle ainakin henkilökohtaisesti, niin musta tuntuu, että siis se bändi ja kaos, mikä siellä on ollut, niin siellä on koko ajan jotain sanomista. Ja sitten mun on pitänyt vaan niinku rauhoittua ja kuunnella, että kuka sanoo mitäkin. Et enemmän se on niinku sitä. Ja mä uskon, että kaikkien ihmisten on mahdollista pysähtyä kuuntelemaan sitä. Sitten jos on niinku... Jos ei ole mitään ääntä siellä sisällä, niin sitten se voi olla, että ei ole riittävän tylsää myöskään. Niin. Kyllä mä niinku siihen vetoisin. Ja voiko se olla liiallista itsekritiikkiä, koska toi sun bändi kuulostaa aika tuollaiselta tarkkailuluokalta, että se ei ole kauhean itsetietoinen tai itsekriittinen, vaan se heittää mitä mieleen juolahtaa. Joo, ja sitten samaan aikaan, siis, samaan aikaan niinku kaksi vahvinta ääntä mun päässä on ollut, ja joka on varmaan myös osittain sitä, on se sitten luovuuden moottori tai eteenpäin menemisen niin polttoaine, mutta mulla on lapsesta asti ollut kaksi ääntä mun pään sisällä, ja toinen sanoo, että sä oot Arman aivan surkea, susta ei ikinä tuu mitään. Ja se toinen sanoo, että turpa kiinni, mä näytän sulle. Ja luojan kiitos, se toinen on ollut aina vahvempi, siis tää jälkimmäinen. Että se on ollut sitten semmoinen, että se on saanut niitä asioita aikaan, koska se yksi yrittää koko ajan. Mä en tiedä, mistä se johtuu, miksi se on tullut, onko se mun lapsuuden kokemukset, onko ne erilaiset mahdolliset traumat, mitä mä edes muista, kaikista vallankumouksesta ja muuttamisesta ja jatkuvasta sopeutumisyrityksestä ja sitten muutetaan taas seuraavaan paikkaan ja semmoinen yksinäisyyden pelko ja mitä ikinä siihen niin kuin voi liittää. Niin tietyllä tavalla ja riittämättömyyden pelko ja tuleeko musta ikinä mitään, niin kuin tällaiset asiat. Ja sitten halu näyttää, se tulee vielä kovempaa sitten se, kyllä. Se nälkä. Kyllä, että toi on ollut sellainen, niin kuin, noi on ne kaksi niin kuin vahvinta ääntä, mitkä siellä on ja onneksi mä oon kuunnellut ja myös ruokkinut sitä toista enemmän, joka sanoo, että mä näytän sulle. Niin, sä oot ottanut paljon riskejä sun elämässä, jopa tyhmiä riskejä. Jos ajatellaan noita reissuja, niin ne ulkopuoliselta saattaa tuntua aika villeiltä riskeiltä. Niin miten sä hallitset pelkoja ja niin kuin riskinottoa sun tuossa prosessissa? Siis pelko on ihan hirveä. Se on ollut niin kuin aina kaikesta. Niin kuin siitä mä en ole päässyt eroon tähän päivään saakka. Niin kuin enkä mä pääse. Mä oon semmoinen jännittäjä. Mä jännittää ihan perhanasti, vaikka olisi joku asia, joka on tuttu. Silti, että meneeköhän tää nyt puihin. Ja se on varmaan se toinen ääni, joka siellä yrittää koko ajan niin torppaa ja ehkä heittää kapulaan rattaisiin. Mutta onneksi kokemusta ja vahvuutta on enemmän. Että pystyy niin kuin helpommin nyt ottaa riskejä. Tietää jo mihin pystyy niin kuin monissa asioissa, mutta siitä pelosta ei pääse eroon. Et se on semmoinen asia, että mun piti joskus opetella valjastaa se, ja se ainoa keino oli, että mä löydän asioita ja etin asioita ja löydän asioita, jotka on isompia kuin se pelko. Eli mä tiedän, että tonne kadun toiselle puolelle mun on pakko päästä, koska se on maailman siistein juttu. Ja vaikka mä tiedän, että tää on hirveän vaikea tää reitti, niin toi on ollut niin kuin ainoa keino mulle. Ja ehkä jos sua ei enää ollenkaan pelottaisi, niin välittäisitkö sä enää? Että se, että sun pitää mennä sen kadon yli, tapahtuu mitä tapahtuu, koska se on vaan pakko päästä sinne, niin silloin se tarkoittaa, että se on sulle tosi tärkeää. Ja toi on hirveän hyvä pointti, koska se että se pelko on aina ollut siinä ja on edelleen, niin sehän myös auttaa mua
periaatteessa suunnittelemaan mahdollisimman tarkkaan ja hyvin kaikki, mitä me tehdään, jotta ehkä se on osittain se syy, miksi mä oon niin älyttömän laskelmoiva. Mulle kaikki on shakkia. Siis se, että jotenkin, miksi sä stressaat niin paljon? Koska mä stressaan ihan mä stressaan kaikesta. Sitten on semmosia tyyppejä, mä just kuuntelin koomikko Bill Burr selitti, että stand-up-koomikko, että ei, että kaikki järjestyy ja ajattelet vaan, että se järjestyy ja jos se epäonnistuu, niin sitä ei mene huonosti, niin sit hoidat sä silloin. Mutta eikö se ole kivempi mennä niin kuin eteenpäin sillä ajatuksella, että kaikki järjestyy? Musta olisi ihanaa, mä en vaan niin kuin pysty. Rileittaatko sä ajatukseen, että ihmisen elämä on itse asiassa se taideteos, eli se mitä sä tässä oikeasti luot, on sun koko elämä? Sä et tee mitään yksittäisiä piperryksiä, vaan sit kun susta joskus aika jättää, niin se mitä jää, mitä voi katsoa taaksepäin, niin se oli se sun elämä. Mä en tiedä, muistaako jonkun yksittäisen asian välttämättä, minkä mä oon tehnyt, mutta jotenkin mä toivon, että sit kun aika musta jättää ja mä oon lähtenyt täältä, että jos mun nimi mainitaan tai musta puhutaan, jos ihmisille tulee lämmin olo ja hyvä mieli, niin silloin mun mielestä sit mä oon onnistunut varmasti aika monessakin asiassa. Ja jos mä mietin omaa äitiä ja ukkia ja kun he on menehtyneet, se on ollut vaikea paikka, mutta kuitenkin sit se jälki, minkä he on jättänyt siinä, että ajatuskin heistä niin valaisee niin koko universumin ja se lämmittää niin valtavan paljon. Niin mun mielestä, jos jotain tuommoista pystyy jättämään jälkeen, niin sit on onnistunut siinä. En mä jotenkin koe, että ne on jotain yksittäisiä asioita. Ja tietysti jos mä saan jonkun Nobelin palkinnon, niin se on lämmittää mieltä asia erikseen. Mä en varmaan ole saamassa sellaista. Ei tiedä. Mutta ajatuksena se, että ensin pitää asettua ehdolle. Ensin pitää, joo. Mutta se, että jos on niin kun elämä kokonaisuutena on voinut olla niin merkittävä, että se muistetaan lämmöllä, niin se on musta niin kun tosi hieno juttu. Ja sun somekaraktäärihän on oma taideteoksensa. Sä oot vienyt sen semmoisen etuoikeutetun tai sopimattoman paskiaisen hahmon aika sfääreihin välillä. Niin, tuleeko vielä vihaa vai miten ihmiset suhtautuu tähän? No ihmiset tietää hirveän hyvin niin kuin sen hahmon. Et ei se sinänsä. Mä veikkaan, että se on varmaan ollut alussa ehkä enemmän semmoinen, joka on niin kuin herättänyt kulmakarvat, mitä hitto, mitä täällä tapahtuu. Että toi on somessa ihan eri tyyppi kuin sit niin kuin oikeasti. Mutta kyllä mä uskon, että nykyään suurin osa ihmisistä tietää sit sen, että sit somessa se on eräänlainen alter ego. Se on ehkä yksi niistä bändin soittajista, joka siellä niin kuin huutelee ihan omia ja näyttää keskariin maailmalla. Lähetetäänkö me tää? Kyllä! Lähetetään. Entäs tää? Joo. Mikä voisi mennä pieleen? Canceloidaanko tästä Arman? Aivan varmasti, kokeillaan. Jos oletetaan, että menestys on asetettuihin tavoitteisiin pääsemistä, niin kuinka menestyneenä sä pidät ittees? Mä jotenkin kokisin, että menestys on onni ja rauha. Se on ihan sama, oot sä päiväkotiopettaja, soitat sä kitaraa vai onko sulla joku tavoite tai joku asia, minkä sä olet halunnut saavuttaa. Mutta se, että sulla on rauha sen asian kanssa tai sun elämän kanssa sen, että sun elämällä on merkitys, sun työllä on merkitys. Sulla on illalla tyyny hyvin, kun sä menet nukkumaan ja aamulla se innoissasi lähdet taas tekemään sitä samaa asiaa. Niin kyllä mä sit uskon, että sä oot menestynyt. Mutta kyllä mä koen, että mä oon menestynyt siinä, että mä oon saanut tehdä niitä asioita, mitä mä haluan ja mä oon siinä asemassa, että mä saan päättää, mitä mä teen. Niin se on musta niin mahtava juttu. Et siinä mielessä ihan varmasti on menestynyt. Mutta vois olla elämässä vielä menestyneempi, kun mä vaan oppisin olemaan ja elämään enemmän hetkessä. Niin sit mä uskoisin, että mulla olisi vielä enemmän semmoista rauhaa. Mutta se kaos on vielä semmoinen hankala. Se tulee sitten, kun ei enää tarvitse tehdä muuta kuin vaan pelätä bingoa vanhaan kodissa. Niin peace of mind. Peace of mind. Jossain vaiheessa on niin vanha ja väsynyt, että ei enää. Sä oot nyt jo 50 plus ja susta ei ikinä tullut sitä jäykkää aikuista, niin mikä oli sun salaisuus? Mä en vaan siedä aikuisia. Siis mä en tykkää niistä ollenkaan.
mä aina sanon tämän saman, että kun mä menen johonkin palaveriin ja siellä on aikuisia, mä rupean ahistaa, mä haluan sieltä äkkiä pois, mä en halua istua sen ihmisen vieressä. Jos mä koen, että koska mä oon tietynlainen, mä tiedän, että sä niin kun tiedät, mistä mä puhun, koska sä oot samanlainen, sä oot räiskyvä ja sä oot sellainen iso lapsi sinäkin, niin sä tiedät tasan tarkkaan, mistä mä puhun, kun sä sanot jonkun jutun ja sitten joku tyyppi on niin kuin, ja sä tiedät sen, että se ei niinku hiffaa, se ei uppoa, sille ei ole hajuakaan niinku koko jutusta. Niin siinä kohtaa mulla tulee semmoinen fiilis, että voi helvetti, mä haluan tästä pois, mä haluan tästä äkkiä pois. Et mulla on aina ollut se sisäinen lapsi läsnä ja jossain kohtaa 20 ja 30 välillä mä olin menettämässä sitä hetkellisesti. Jotenkin elämästä tuli hirveän vakavaa ja kaikesta tuli jotenkin, niin kuin mä olin hirveän jäykkä ja jyrkkä ja mun räätäli oppi-isä, niin se muistutti mua muutamaan kertaan niin jyrkästi, että hei, sä oot sellaisessa paikassa nyt, jossa sä päätät siitä, että miten sun loppuelämä menee. Että noi asenne ja toi jyrkkyys, niin sit sun pitää luopua siitä. Sä oot hemmetin kiva jätkä, mutta aivan järkyttävän rasittava ja raskas. Niin mietit näitä asioita. Se toi mulle Pikkuprinssi-kirja ja sanoi, että luet tää. Se oli mun mielestä hauska, kun mun sisko luki sitä mulle lapsena. Ja mä jotenkin luulen, että se on niin lastenkirja. Ja se sanoi, että tämä on semmoinen kirja, että kun sä luet tämän, tämä ei ole lasten satu. Luet tää pari kertaa, sit jutellaan uudestaan. Ja sitten kun mä luin sen, niin siinä aika paljon puhutaan siitä niin kuin sisäisestä lapsesta ja tietyllä tavalla aikuisten tylsyydestä ja muusta. Niin se oli mulle semmoinen niin kuin herätyskohta. Että sen jälkeen mä tajusin, että ei hemmetti, että tohon jyrkkyyteen ei saa ikinä päästä itseään. Että ei saa, niin kuin, sun pitää olla avoin. Se avoin, avara, utelias, maailmalle niin kuin innostunut Arman on se Arma, joka sun pitää säilyttää loppuun asti. Ja sitten mä niin kuin havahduin siihen, että okei, tosta mä pidän niin kuin todella tiukasti kiinni lopun ikäni. Otetaan vielä loppuun sun isoin luova haave. Ajatellaan, sulla on kaikki maailman resurssit. Sä saisit tehdä maailman isoimman projektin rajattomin resurssein, niin mikä se olisi? No kyllä siinä sitten Elon Musk jäisi jalkoihin, koska sit me lähettäisiin niinku galaksin ulkopuolelle. Et kaikki alkaa siitä mun James Bond pahis saaresta, jossa on salainen maanalainen ja merenalainen tutkimuslaitos ja sitten ne avaruusalukset ja sitten on niinku oma Noan-arki, millä minä ja se valtavan läski-avaruusalus, joka poistuu ja sä heilutat siellä. Minä ja muutama has left the building. Muutama 100 karataan täällä. Okei. Ota sitten messiin, kun se tapahtuu. Mä otan sut mukaan. Mut joo, ehdottomasti. Mä oon lapsesta asti haaveillut sellaisesta niin kuin Bond-pahiksen maailmasta, että olisi kaikki ne lelut. Se on mun mielestä aina oli. Siis Bond on maailman siistein tyyppi, mutta ne pahikset on vielä makeampia. Bond on vähän tylsä. Sillä on kaikkea siistejä leluja ja näin, mutta ei ne ole ihan niin siistejä sit kuitenkaan kuin sillä pahiksella. Niillä on satelliitit ja sukellusveneet ja maanalaiset ja merenalaiset tutkimuslaitokset ja kaikki mahdolliset avaruusalukset. Eli ehkä me nähdään, sä käännyt vielä pimeälle puolelle. Joo, siis toi on hyvä asia puhua, joka ihan varmasti muuten liittyy tähän keskusteluun ja luovuuteen. Niin ihmisillä pääosin, kun mä haluan sanoa, että on hyvä puoli ja pimeä ja huono puoli tai jollain tavalla niin kuin paha puoli. Että jos me puhutaan niin kuin valoisesta puolesta ja pimeästä puolesta, mieluummin näin, niin ihmisillä on yleensä semmoinen seinä siinä välissä. Ja se on joko itse rakennettu tai sitten se on lähtökohtaisesti on jo siinä jonkun sortin muuri. Ja sitten se kasvaa. Ja samalla tavalla kuin mitä ihmiset kasvaa ja niistä tulee aikuisia ja tylsiä, niin sitten ne muuritkin kasvaa meidän ympärillä. Ja sen takia syntyykin tabuja, asioista mä en halua puhua tai tuntuu epämukavalta tai muuta. Mulla ei ole niitä muureja. Mulla ei ole tässä välissä sitä muuria. Mä voin täysin vaeltaa tästä valosasta sinne pimeälle puolelle ja takaisin ja sanoa ja ajatella ihan mitä tahansa. Ja se on osittain sitä luovuutta. Ja vapautta. Se on tosi vapaata, se on aivan ihanaa. Ja siellä on hauska jutella ihmisten kanssa. Sen takia mun huumori saattaa tuntua jonkun mielestä tosi vaikealta tai pimeältä tai ronskilta. Mutta se johtuu siitä, että niitä muureja ei ole. Ja mä voin vaeltaa mun päässä ihan missä vaan. Ja se on se, että sä sanoit, että mä käännyn pimeälle puolelle. Mä oon ihan yhtä paljon siellä pimeällä puolella kuin siellä valoisallakin puolella. Tästä meidän kaikkeen pitää oppia. Miten voisi päästää irti ja vapautua kuin Arman ilman, että tarvii siellä Twitterissä tai Instassa
myrkyttää samanlaista kontenttia, kun kaikki ei pysty siihen. Meidät muut kansellataan. Mut kiitos Arman. Kiitos. Tack. Tää oli ihan mahtavaa. Kiitos.